Terve taas kaikille. Tänään minä teen teille tällaisia uutisia tai tämmöisiä haastatteluja minun minun pyydän tänne kameran eteen jossain välissä aina minun tyttöjäni. Ai tämäkin Matti on tiellä. Anteeksi, koska mun äiti puhuu tossa, niin hei, mitä sä teet? On mun vuoro puhua. Tää on Rolin haastattelu. Anteeksi Roli, jatkaa. Mun äiti on puhua, että mä pistin ne stopille. No oisit voinut sentään sanoa. No mutta jatketaan. Elikkäs siis. Minä laitan tänne kameran eteen kaikkia minun tuttuja henkilöitäni. Ja ne tutut henkilöt sitten sanovat kaikkia mielipiteitä minun YouTube-kanavastani. Ja ei minulla ole kyllä oikein YouTube-kanavaa. Onpas. Ole hiljata mun haastattelutöyppö. No mutta aivan sama. No ja, pyydetäänpäs ensimmäinen petsi tänne minun vierääni. Tulepas tänne. Moi. Elikkä siis sä voit esitellä itses. Moi, mä oon Ämi ja Ali. Siis minä olen Ali ja minun siskoni nimi on Ämi ja olemme siskoksia ja minun siskonikin varmaan tulee vielä käymään tällä videolla tällä haastattelussa. Kyllä ainakin uskottavasti tulee. Selvä. No mutta joo, tosissaan minun nimeni on Ali, ei Ämi, Ali. Ja joo, oliko jotain kysyttävää multa? Ei itse asiassa mitään muuta, että mitä mieltä sä oot mun YouTube-kanavasta. No, näyttää se ihan mukavalta, vaikka itse en sitä kovinkaan välitä, koska en välitä kovin, en koskaan tee videoita tai blogeja, miten se ikinä arvostaankaan, mutta joo, elikkä näyttäisi ihankin mukavalta harrastukselta ja ja niin, että meillä kaikilla petseillä on omat erilaiset mielipiteemme. Siinä sä oot kyllä oikeassa. Joo, mutta sulla on varmaan tulossa vielä henkilöitä, joten mä lähden tästä nyt sitten stoppaamasta aikaa. Okei, jos sä haluat, mutta moi. Hei YouTube. Tämä oli siis viimeinen kerta, kun Ali oli mukana. Mä kuulin ton, mutta ihan sama. Sitten seuraava on mun moro. Elikkä jos sä voit esitellä itses. Elikkä moro, mä oon siis ton Rolin isoveli Jack. Ja ei mulla muuta sanottavaa ole. Ja mitä mieltä sä oot mun YouTube-kanavasta? En mä tiedä, sä oot vasta niin nuori jotenkaan. Mä oon 15, itse oot 20. Sitten mä oon 5 vuotta vanhempi. Lol. Mutta joo, niin elikkä siis noin ja niin kun tykkäätkö sä mun videoista vai katoksa edes niitä? No en mä katso sun videoita, mä katon vaan aina videot missä mä oon itse, mutta en mä oo ollut missään sun videolla silleen, mutta mä varmaan katson sitten kun tää tulee YouTubeen. Se ei sanota YouTube, se sanotaan YouTube. Etkö sinä sitä tiennyt? No ihan niinku en tolla. Läppä sä nyt siitä kamerasta. Joo, anteeksi. Sitten seuraava henkilö. Hei, ja voit esitellä itsesi. Eli hei, mä olen Ämi ja minun siskonikin Ali kävi täällä. Ja siis älkää ihmetelkää, jos siis Ali on koira, koska olemme vain me olemme vain niin kuin puolisiskot, eli Ali on minulle vain puolisisko. Ja joo, Ali on minulle vain puolisisko, koska niin. Mutta ihan sama, no niin. Olen siis sen Alin kanssa sukua, jos Ali kävi täällä. Juu, Ali kävi täällä juuri äskettäin, jotenka kamerimies tarkenna.
No niin, paljon parempi. Nyt pari kysymystä. Mitä mieltä oot mun YouTube-kanavasta? No, onko sitä ihan kiva katsoa. Ja tällään muuta vastaavaa, mutta en mä ite YouTubea silleen kovin harrasta, niin en mä kovin tiedä siitä yhtään mitään. Ei moni mun kaveristakaan tiedä siitä mitään siitä YouTubeamisesta, mutta mäpä tiedän. Rolly, älä ala taas pelleillä sun videoilla. Okei, no niin. No mut sä voit nyt sit mennä. Oliko muuta kysyttävää? Siitä, että mitä mieltä oot mun videoista. On ne kans ihan hyviä, mut mulla on vähän kiireinen. Moi! Joo, eli sitten seuraavaan. Hei! Elikkä sä voit esitellä nyt itses. Hei, nimeni on Cinderella ja minun oikein nimeni on Tuhkimo, mutta minua sanotaan Cinderellaksi. Tai minun oikein nimi on Cinderella, mutta minua sanotaan Tuhkimoksi, koska Cinderella on suomenkielisesti sanottuna Tuhkimo. Jotenka joo, ja minä olen siis tämän Rollin paras kaveri. Tai no siis olen Rollin, miten se nyt sanotaan, olen Rollin kummityttö. Siis olen Rollin isoveljen, voi herran jumala, ihan sama. Siis hän on minun yksi tuttavani kaverini. Niin, no ei sitä nyt tarvitse YouTubelle sitä meidän juttua kokonaan sanoa. No joo, itse asiassa ei tarvitsekaan, mutta joo. Joo. Nyt mä kysyn sulta pari kysymystä tässä tällä videolla. Jotenka. Elikkä mitä mieltä sä oot mun YouTube-kanavasta? No, en mä tiedä. En mä katso YouTubea, mutta kyllä mä varmaan tän videon katon, missä minä olen, mutta en mä muuten YouTubea edes katokaan. Okei, no miten mieltä sä oot mun videoista? En mä oo kattonut sun videoita, koska sulla ei ole omia videoita. Ai jaa, no niinpä tietenkin. Tämä video on siis tehty Lila Kollin kanavalle. Terveisiä sinne Lila Kollille. Thanks. Okei, no niin siis, oliko muuta? Joo, sitä että sä oot mun paras kaveri. Moi moi. Älä töni mua, Rakki. Cinderellakin näköjään suutteen mulle, mutta jos sama, no, mutta tänne sitten seuraava. Hei! Heippa! Voit esitellä itsesi YouTubelle. Minun nimeni on Sanni ja minulla on oma pieni lapsukainen. Katsokaa sitä, se on niin söpöä. Minä voin vähän kääntyä. Se on tällainen. Se on ehkä maailman söpöin pikkuinen pakkaus. Se on siis tuossa. Mutta niin, mites sinulla on mennyt? No ihan kivasti, mites itselläs? Ihan hyvin, mutta minä vasta sen tämän paukan, joten minulla on vähän kipuja vielä, mutta aivan sama. Okei, no mikä sun nimi on? Mä kerroin sen jo alussa. Okei, no nyt mä kysyn sulta 2 kysymystä. Eli ensimmäinen kysymys on se, että mitä mieltä sä oot mun YouTube-kanavasta. Mä en katso koskaan YouTubea, mutta mä varmaan tämän videon katon. Ja meillä ei edes toiminut netti. Mä en kotipaikkakunnalla, koska olen nyt vain vierailulla täällä Helsingissä, mutta voidaan minä nyt täällä Helsingissä katsoa, jos olen vielä Helsingissä, kun tämä video tulee YouTubeen. Joo, kyllä mä voin varmaan tän hoitaa. Sitten milloin sä lähet siis kotiin takas Afrikkaan? Ensi viikon lauantaina. Okei, no kyllä se varmaan perjantaina tulee YouTubeen. Tai ainakin torstaina. Okei, no mutta oliko sulla muuta, koska mun pitää nyt mennä kotiin. Näin on siis sinne mun tämänhetkiseen varakotiin tai mitä se lausutaan, mutta oliko muuta? Ups. Ei ollut. Hei. Moro. Sitten seuraava. Kuinka? Tää timantti on vieläkin tiellä. Ja mistä ei ole tiellä, mutta sitten seuraava.
Seuraava. Oi, mene sinä pois. Voi anteeksi, että olen myöhässä. Ei se haittaa. Kerropas kuka sun nimi on ja kuka sä oot. Minä olen Hanna ja minä olen hänen kummitätinsä. Tai no siis en kummitäti, vaan kummityttö. Tai no, tai no minä olen hänen serkkunsa. Ja älkää ihmetellä miksi on koira, koska heidän perheessä on hamsteria ja meidän perhe on jotenkin silleen niin tosi paljon sukua heidän, koska me olemme niin yhteisiä asityyppää. Niin, mutta minä onko minä olen pelkkä hamsteri ja mitä vielä sä oot mun YouTube-kanavasta? Tässä on nyt 2 kysymystä. En mä katso YouTubea. Kukaan muu ei ole katsonut YouTubea. No ihan sama, voin mä sen videon katsoa, mutta olen joskus katsonut vielä pikkuisena YouTube-videoita. Mutta en mä enää katsele niitä. Voin mä tämän videon katsoa. Okei. Milloin se tulee YouTubeen? No ainakin torstaina. Ensi viikon torstaina. Okei, no mä tästä lähden. Moi moi. Sitten vielä 1. Tulepas tänne. Sandy, voitko lopettaa? Tuo on vähän ahistavaa. Okei, voin mä lopettaa, jos sä vaan haluat. Elikkä siis kuulitte varmaan, hän on Sandy, hän on minun paras leiri, eli tämmöiset merileiriystäväni. Ja joo, mä oon siis delfiini. Ja mä... Oi, kamera tippui. Oi, herran jumala, lila kolli, sä oot ihan sairas. Okei, niin jatkaa. Elikkä sitten olen siis Cindy, ja minun sanotaan Danielaksi, koska minun kilpailun nimeni on Daniela 616. Elikkä sama kuin vähän niinku, mikä sen oliko 616, en muista. Mutta jaa, nyt mä kysyn 2 kysymystä. Mitä mieltä sä oot mun YouTube-kanavasta? En mä tiedä. Meillä ei toimi nettimeressä, mutta oon mä sitä kattonut, elikkä. Mut sun videota mä en ihan vielä kattonut. Ja näin, mutta kyllä mä uskon, että siinä on ihan hyvää materiaalia. Okei, no joo. Elikkä sitten joo. Mitä mieltä sä oot mun videoista? Mä en ole kattonut sun videoita, koska sulla ei edes ole videoita. Ai niin, miksi mä olen törppö? Okei, no monta vuotta sä oot? Mä oon 18. Voinko mä nyt mennä? Joo, heippa. Hei hei. Elikkä siis siinä oli minun haastatteluni, Raleighin haastattelu. Elikkä nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!